taas Farming Simulatoria, joka aloitettiin viime videossa. Ja mikä tän nyt on tän tallentanut? Ja tää on tallentanut tän tänne. Mistä tän nyt piti mennä? Tätä viimeksi testasin vähän tätä laitetta. Tätä kylvykonetta. Mutta nyt vois kyllä tätä ruveta taas jatkamaan. Tätä taas toi putki sisään. Hetkonen, mitä leikattiin me viimeksi täältä päin, koska nyt näyttää heille taas kasvanut takas. Ai kun joo, täältähän aloin viimeksi tätä leikata. Aitaan sitä tähän jotenkin näppärästi. Se on vieläkin jotenkin huonosti. Hommahan on näin, että tänään on todistusten jakokouluissa, että hyvää kesälomaa kaikille, kenellä se sitten alkoi. Joo, tästä nytten. Mikä nappi se oli? Se oli B. Nyt taas oikein hyvin leikataan. Tähän on 1%, nyt 2% täynnä tää meidän laite, että aika monta peltoa tähän saa menemään. Mä mietin, että jos nytten tässä videossa ajelis tätä peltoa vaikka tohon puoleen väliin asti ja sitten sen jälkeen tyhjentäis tän laitteen ja kylväis tän, tai mikä penkois tän sille, että tän pystyy kylvämään. Jos ehtii, tää jää vähän päälle vähän alle 15 minuuttiseksi tää video, niin voi jopa kylvää tän sitten. Kohta alkaa, sieltä alkoi taas tulemaan tota, tää onka pöllyä tai jotain semmoista. Tää meni kyllä nyt ihan vinoon tää aloitus tosta. Se on ihan hyvä. Ehkä ihan hyvä. Noin. Tästä tää nyt sammuttais ollenkaan. Tää on joo. Missähän täällä on sitä tankkausmesta? Aukeeks mappi? Ei! Tää oli kyllä ihan väärä nappula. Varmaan pitää olla pois tästä koneesta, että aukeis kartta. Noin, nyt kohta alkaa menee puoleen väliin tää pelto. Ajattelin tehdä jonkunlaisen kesäspesiaalin tossa jossain vaiheessa, kyllä aika on 10 viikkoa tota lomia. Jonkunlainen spesiaali voisin tehdä. Ja niinku perusvideo jostain. Taas vaikka joku maratoni, että tulee viikossa joka päivä video tai jotain tällaista. Se vaatii aina oman aikansa semmoset projektit. Muuten pahoittelen, jos tähän kuuluu hengitys välillä tähän mikkiin, koska mä en nyt saa sijoitettua tota mitenkään hyvin. Tai en ehtinyt. En mä jaksa käyttää 10 minuuttia mikrofonin sijoittamiseen, niin se on tossa miten on. Jotenkin elää omaa elämäänsä siinä. Ja muutenkin videoista
kesälomalla semmonen, mä ajattelin, video per viikko ainakin. Joskus voi tulla 3. Ja jos on paljon aikaa ja ei mitään järkevämpää tekemistä, niin sitten vois 4 ehkä. Ne on vaan suunnitelmia. Tähän näkee tää meidän kone jo. Melkein 40% täynnä. Sammutetaan se toi. Sitten vetäen 50 ja sitten tyhjentäis. Se on muuten se kone mihin. Ei ku mikä kärry mihin tää sitten tyhjentää. Se on jossain tuolla. Ai ku. Kunnon puimuri. Ja tyytyväinen kuljettaja. Ottaaks olla päähän kattokin? Ei ku. Ei mitään, ei näkään. Joo, mitä? Päähän kattokin. Siis katto päähän kiinni. Tää on nyt aika lähelle 50, se on 48. Tässä stoppia ja noniin. Tää on. Onks tää nyt se, mihin se tyhjennetään? Mikäs pelto tää on? Tää on pelto 29. Ei mulla on minkään muista karttaa. Ei ilmeisesti. Ehkä mä sit koitan suunnistaa tästä. Tuolla on joku pelto. Onks tää, joo tässä on tää paikka missä toi, oho, kipataan. Se on muuten, se on jossain täällä se meidän puimuri. Mikähän juttu, tää on tuolla. Tuollahan se. Täällä on, onks toi kanan kuva tossa kartassa? Se on vähän eessäpäin, onks täällä jotain eläimiä? On, siinä on kanala, mutta se näyttää kyllä vähän tyhjältä. Noin, se tyhjentyy sinne. No loppujen lopuksi, niin kun katsoo tuossa kärryssä, niin tätä oli aika vähän. Jos, kyllä siellä on muuten, siellä on kanoja. Tai kukkoja, mitä ikinä onkaan. Näkyy olevan. Tämmöistä jotenkin tuntuu, että niinku asiasta leivänpahtimeen, mutta ensi video ei tule olemaan varmaan tätä vaan jotain. Mitä ei ole nyt hetkeen tullut, se voisi olla Minecraftia tai The Forestia, mikä nyt itse asiassa tuli koko versiona tossa vajaa kuukausi sitten ulos, että olen sitä vähän pelannut ja uusilla grafiikoilla, mikä sen tuli, se on aika nätin näköinen peli. Pakko sanoa. Mutta ei siitä sen enempää. No sitten tää tyhjennetään. Ja se olisi, jos tästä ajas vaan ohi. Oha, se ehti tyhjentyä kokonaan. No sehän tuli taas vähän rahaa lisää. Tästä jos ajais nyt tonne, missä oli toi meidän laite.
Kano, mutta jotain heinäpaaleja näkyy tuossa mapissa ton kanalan vieressä, tommonen hommeli. Tässä videossa ei kyllä ehdi mitenkään enää tehdä muuta. Sitten käys vähän kattoo sitä, mitä täältä löytyy. Noni! No joo, juttu. Pitäis sitä nyt ajaa ilman käsiä. Missä se oli se kauppa? Oliks meillä joku lähellä? Tossa. Tossahan se on. Pääskö tänne sisään jotenkin? Vähän... Activate shop menu. No niin, alennuksia. No ei sitten. Mikähän meillä on nyt? Meillä on tämmönen. Tähän on aika lailla parempi jo tää toiseksi huonoin. Mut täällä on... Mikähän se? Aha. Jaha. Onko se ne sitten... Oho, nyt kyllä... On niinku erikseen sitten ne... Jutut, jolla... Niinku nämä... No jaa... Tää on... Melkein 1,5 metriä isompi. Se on 32 tonnia. Tää on 5 metriä isompi. Käyköhän tää siihen? No ei kyllä muuten käy, kun tähän tarvii ton. Tähän tarvii tämmöisen. Tai ehkä sitten pitää ensi osassa ja näissä muissakin tulevissa ruveta vaan keräämään rahaa näihin. Sitä onks tää 12 metriä, no paljon sille maksaa toi. Pitää katsoa, missä oli sopiva. CR10. Onko tämä? Ei olekaan. Tää on CR10. Tässä on tämmöset telat. Kun niin on muuten tossakin. No, näiden ihmettelyjen jälkeenhän tämän video voisi lopettaa oikein hyvin tähän. Kiitos katsomisesta. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Se on moi.